No niin, siitähän on aikaa. Kun viimeksi lähtiin, ja hyvää Halloweenia kaikille. Kurkku kipeä, pieni krapula, mutta muuten kaikki ok. Kuka oli eniten kännissä? Ketä oli eniten kännis? Sä olet aika kännis kyllä eilen. Olin kyllä ehkä ekaa kertaa niinku sillai kunnolla päissään ja... Eilen oli kivaa. Niin munkin mielestä. Eilen oli paras päivä koko reissulla tähän mennessä. En näe tarpeellisesti alkaa kiskoa tuonne sivuun ja kysellä jotain, että missä mennään tai miten ollaan, koska tässä on tosi hyvä. Mun mielestä tällä meiningillä on tosi hyvä jatkaa tässä. En tiedä, kipinästä en osaa sanoa, mutta viihdytään toistemme seurassa. On siellä jotain pientä flirttiä, varmasti. Näyttää ihan pariskunnalta. Molemmilla on samanlaiset paidatkin päällä ja tekee kaikkea niinku käy suihkuissa, pesee hampaat, nukkuu vierekkäin. Takkaimessiin. Pädi. No niin, oi. Uistukas. Kaikki messi. Ihana mekko. Onko hyvä vai paha? Oho. Hyvä. Ei saa lukea eka. Häh? Ei saa lukea itse omassa päässä eka. Pitää lukea ääneen suoraan. Stella, on ollut mahtavaa. Ei. Stella, on ollut mahtavaa. On aika pakata tavarat ja lähteä. Ei. Mitä? Kovi. Okei. Sanoit, että kukaan ei lähde. Ei joo, mä koko aamun sanoin, että tänään ei lähde kukaan. Siis harmittaa, ei voi mitään. Ja että faija otti pikkasen rinnasta, kun kuulit ton viesti, että ei pystynyt edes siis sanomaan. Mut miksi just Stella? Mä aloin just tykkää siitä, okei. Ehkä just sen takia, koska tässä kaudella se ei kylvättänyt mitään draamaa. Antakaa, te jos on talon ulkopuolinen juttu, jos ette osaa sopia sitä, niin lähtekää. Ei, älkää alkako pilaamaan ystävyyssuhteet. Kivasti tehty kaverille taas vaihteeksi. Niin, no. Tähän kuuluu. Joku uusi tulee muuten. Niin siis, kyllähän tää mun ja Jonnate, niin... Tämä homma, mikä tässä nyt on ollut niin alkuvaiheessa, että harmittaa siinä mielessä, että ei kerkeä näkee, että mitä siitä olisi voinut kehkeytyä, mutta... Tämä on harmi. Nyt ei ole Faijalla mutsia enää. Faija joutuu itse sitten siivoamaan ja kaikki sotkut. Ketä meidän mutsi nyt sitten on? En mä tiedä. Ehkä se tulee. Toivottavasti sieltä tulee joku mutsi. Nee, ei ole Faijalla ihan yksinäistä. Väliin! Nythän se klinkuttaa niin saatanasti. Monta kertaa se on pärjätty. Edellisestäkään selvinnyt oikein, niin heti tulee uutta. Niki! On aika lähteä. Siellä on treffit! Nimittäin treffeillä. Valmiina ASAP, treffikumppanisi odottaa jo. Sanni! Mä rupesin katsoa, kun mä näin, että okei, tuolla on kuin vaaleantukkainen mimmi. Mä tiedän jo. Jotain tuttuu tuossa. Ei, onks toi Niki? Voiko se olla? No olihan se Annika. Okei. Okay. En mä kyllä ihan sua osannut aina. Mä oon Annika ja no kyllähän te kaikki nyt tiedätte mut. Nyt mä oon taas täällä. Totta kai mä oon täällä. Me taidettiin suodella Annikon kanssa. Mä voisin sanoa, että sä voisit painua vaikka p***uun täältä. Luonteeltamiehän mä oon. Mä oon kuullut tosi usein, mutta mä oon iso persona. Semmonen, mikä aina huomataan ja kuka tuo aina bileet taloon. Siis mähän tuon ihan saatana hyvä... Saanko kiroilla? Mut siis mähän tuon ihan saatana hyvää energiaa tänne oikeesti, koska niin kun yksikään niistä ei tuu istua missään sohvalla. Ja jos istuu, niin se ei istu enää. Ihana persona, mutta se ja... Mikä se oli? Miten mä kutsuin sitä? Oh my god! Me vaan niin kuinka vähän hassuteltiin. Mä oon hetero!
mä oon kuitenkin niinku heteromies. Jos kiinnostaa katsoa Exxon City ensimmäinen kausi, niin menkää toki katsomaan, miten mä raivoon heille. Okei. Okay. Joo, ennen viime City, niin me ollaan tunnettu Annikan kanssa, ollaan oltu friendei. Ja sitten taas meidät heitettiin sinne samaan aikaan suljettua tilaa, niin siinä ehkä hetken aikaa mietittiin jotain ja katsottiin ehkä, että voisiko tässä olla jotain muutakin. Ai niin. Miksi mä saan aika aina? Minä poljen, sinä ohjaat ilman ylämäkiä. Matka käy. Mutta kumpi on kippari? Tara ja Arttu, polkekaa treffine käyntiin! Te pääsette, kai. On olisi joku hyvä pädi tähän väliin silleen. Arttu, sä oot taas kun on deitsi äijä. Äijä, joo. Mikä tilanne sulla on nyt tää? Kyllä sinkkuna vai vieläkö sulla juttu meneillään vai? Ei, kyllä mä oon ihan sinkkuna ollut. Joo, kattelee jos löytyis kesäheila. Joo, etitään se tumma ja tulinen mies sieltä. Okei. Ei tullut houkutuksia tää kohtaa. No mites sulla? No mites meikäläinen löysin itse oman rakkaani tuolta Rukalta sitten, itseasiassa Tuuli. Mm. Mä tuttu sullekin. Kyllä. Täällä hän nyt sitten venailee, kun meikäläinen lähti nyt katsomaan, että kuinka ne kaverit pärjää täällä Helsingin ytimessä. Mutta se, että jos sitten säännöt on niin kuin parisuhteessa olevalla ja käyttäydytään niiden mukaan, niin sitten ei. Sitten kaikki on mun mielestä ihan ok. Totta kai saa tulla pitää hauskaa, täällä pidetään niin kuin, tai vietetään kesälomaa, niin ei siinä ole mun mielestä silloin mitään pahaa. Mutta kyllä en mä siltä olisi odottanut, että se olisi ollut Niki. Mä olisin ehkä ottanut jotain muuta. Siis jos mä olisin tuolla sarjassa, niin kyllä mä vähän haluaisin jossain museoissa käydä tai no joo, helvetin kalliita. Siis tää on todella kalliita tuolla Helsingissä. Mut se olisi oikeesti ihanaa käydä jossain sellaisessa. Mut ei! He menee vaan syömään tai istumaan jotenkin penkille. Ihan kiva päästä kyllä nyt Artukaa sitten vihdoin treffeillekin. Mä luotan suhun tässä sitten. Katsotaan, että mitä me poljetaan sitten. Treffiaktiviteetti on oikein jees. Vähän tuommoista urheilusuorittamista tähän näin. Saa ehkä ylimääräisiä kiloja tässä näin pois, mitä on tullut juotu tässä. Mitä sä ootat, ketä tulee Nikin kanssa? En mä tiedä, jotain draamaa tulee. Varmasti. Mitä sä ootat? Luultavasti draamaa ja sopan keittämistä. Mä en hirveästi usko. Mä oon ihan varma. Mä aistin sen. Niin, mikä fiilis, kun Tuomas lähti talosta. Tuliko sulle helpompi fiilis siitä vai... Niinku... Niin. No, mikä kelaat sulla on Tuomaksesta? Niin. No, kauheata silleen sanoa, mutta ehkä on niinku vapaampi olo, kun ei niinku tarvi miettiä. Kumpikaan ei ole semmoinen draamailija. Että aika paljon niinku samoja asioita ajatellaan, että... Mikä tää juttu on? Mikä? Meidän juttu. En mä tiedä. Ei tiedä. En mä tiedä. En mäkään. Ei osaa sanoa. Niin, ehkä kaksipuolista. Ehkä. Joo. Ehkä tää on kaksipuolista, joo. Ei, ehkä. Ainakin omat kannat. No niin. Ai jumalauta. Miten ei pysty puhumaan mistään mitään? Niinku... Halo! Onks niin kiitollut vielä? Ei. Uulää! Okei. Mitä te teitte? Niin mä oltiin just siellä polkuvenen hommaa. Jep. Oli ihan kivaa kuitenkin. Joo, oli kiva teitse. Ehkä niinku vahvistui sillai ne oletukset, mitä mulla tavallaan Artusta oli, että siinä on se sisäinen kultainen noutaja. Sillä. Niin, sit kun sä vielä pitit semmosen tauon, niin oli vaan semmoinen... Joo, mikä tää on? No en nyt tietenkään haluaisi niinku kaveri heittää bussia alle, mutta sieltä tulee ainakin omaan niinku semmonen ulkonäköpreferenssi kuin omuun. Annika vaikuttaa rempseltä, just tommosen bilettäjältä. Suomen linnaan mentiin, sit mä ajattelin, että itse vähän, että okei, opastettuu kierrosti, että se olisi ollut mielenkiintoista vähän tutustua paikalliseen historiaan, mutta ei me sitten tutustuttiin. Oma historia. Millainen historia on se? Tuosta voi
toki, että ois ollu sikasiistiä, jos tais päässy sinne, mut ei! Onks sit budjetti niin pieni vai mikä juttu, mutta... Ei, istu vaan siellä penkillä ja maksa niistä lipuista, mut ei tehny siellä mitään. Onks tuttui? Joo, mitä? Kun mä näin Joonatani, niin ehkä oli vähän semmonen, siis totta kai hyvä fiilis, koska mä en oo aikaisemmin nähnyt häntä, mutta silti vähän semmonen mysteerinen, koska se teki mulle tossa vähän aikaisemmin semmonen pienen tempun, niin mä halusin ehkä siitä vähän kysyä, että mikä homma. Onko teillä Tinder-mätsi ollut? Niin, onko ollut? Ei, saattaa olla, että on joskus ollut ehkä. Mäkin kuulin. Säkin oot kuullut vai? Mitä? Mistä? Mä tuossa Tinder-hommasta. Täällä on kuulemma ollut mätsi. Puhuit jotain vai? Pari kuukautta sitten mätsättiin Joonatanin kanssa Tinderissä ja keskusteltiin siellä hetken aikaa. Ja se sit pyysi mua bisselle ja mä en sit kerännyt siinä hetkessä sit vastaa sille yhtään mitään. Ja siinä meni pari päivää, mä aukasin sen uudestaan ja katoin, niin se oli sit poistanut mut sieltä kokonaan. Että... Sori, mut aika... Tää on jo mones kerta, kun siis Faija on tehnyt noin. Se on niin kärsimätön ihminen, herranen aikaa. No niin, ootte ready? No niin, te ootte ready. Okei, okay, let's go. Ilta on kuuma, mutta te olette kuumempia. Bileet alkakoon. No, mitä tämä teema nyt sanois? Teema kuin teema. Hei, ja heitä Pippi Longstrump, ansula hopsula heissala hopsansa. Tuo pelkää toi äijäkkirkää mitä meidän viinat tällä väli. Mä laitan nää Artulle tänään. Mustelma perse. Joo. Nyt näyttäisi niin hyvältä, että mennäisi ihan niinku sana jäädä kurkkuun, että... Näyttävän näköistä porukkaa. Kun mä laitan nää muka kukkaroa perse asun, niin hiertää mun välilihaa. Ihan vereslihaa koko paska. Tulkaa äijät! Noniin. Moi. Faija ja Annika panee tänään. Faija ja Annika. Pellystä niin p***o on tää saatana. Faija panee tänään. Joo. Nyt rauhoitut saa. Innostava on Joonatan. Vaikka Red Flag. Commissaria. Aika sopivalla hetkellä. Tässä. Ai että, siis ne on jo niin kännissä. Vittu, tää on paha. Tää on paha. Mitä sitä huomaa? Totta kai mä huomaan. No niin, nyt sä sanoit. Äsken sä mietit, mikä se on, mikä se on. Mut nyt sä niin... Sanoithan! Se oli minun kertaa. Mä sanoin just sanoa. Älä puhu päälle. Mä edelleen sanon, että käsi sydämellä. Ash. Eli Annika tuo draaman taloon. Ja talossa ensi viikolla tapahtuu. Ja mä lupaan. Tyypit, mä lupaan. Perjantaita tulee ihan varmasti videota. Tässä on ollut vähän kiireitä. Ja mulla oli yksi idea, mitä mä tekin sen Halloween kunniaksi. Mutta koska mä oon niin paska meikkaaja, niin sitä ei tapahtunut sitten koskaan. Mutta ihan mahtavaa, että katsoit tämän videon. Ja me nähdään ensi perjantaina oikeasti. Ihan tosissaan perjantaita. Tati, ciao!